No niin, moikka kaikille, täällä taas meikäläinen istuu pitkästä aikaa meikkiä tekemässä, tässäkin on nyt tovi. Mä itse asiassa kysyin Snapchatissa, että haluaisitteko te nähdä multa mahdollisesti helpon kesäisen meikin vai mieluummin sellaisen kokonaisen kunnon meikin. Tällä hetkellä siis on otettu vähän vähemmän screenshotteja tästä kunnon meikki alusta loppuun asti jutusta, minkä mä laitoin tänne. Näiden erotus on tällä hetkellä vähän reilu 300 screenshottia, joten päädyin nyt siihen, että tänään me tehdään helppo kesäinen meikki. Todella minimaalisilla tuotteilla, ei meikkivoidetta, vaan tietysti sellainen haluan lähteä ulos ovesta mahdollisimman nopeasti ja helposti meikki. Eli tehdään oikeasti minimaalinen meikki minimaalisella määrällä tuotteita. Tai ainakin niin mä niin itselleni haluan niin uskotella, että tässä on mahdollisimman vähän tuotteita, vaikka tässä on quite a bit. Ihan ensimmäisenä mä haluan puhua aurinkosuojasta näin kesällä, koska se on ihan todella tärkeä osa keväällä, kesällä. Talvellakin kaikkien ihonhoitoa pitäisi olla. Mä itse käytän Dermalogican ihonhoitotuotteita. Ja tosiaan mä käytän päivisin tällaista Dynamic Skin Recovery päivävoidetta. Ja siinä on tosiaan SPF 50. Ja mä levitän sen koko kasvoille ja tänne alaskaulaan. Koska minä en halua kärventyä, eikä teidänkään täytyisi kärventyä, koska ihosyöpä on todellinen asia ja sitä emme kukaan halua. Ja se on pieni paha levittää se aurinkosuoja. Teidän iho pysyy nuorekkaampana ja te ette saa ihosyöpää ja te ette myöskään pala sitä auringossa. Sitten jos siellä on jotain tanorektisia ihmisiä, jotka on siellä, no sit mä en rusketu, niin no. Sun ihon kind of ei ole tarkoitus ruskettua. Tai sitten joo, kyllä se ruskettuu, mutta silleen, että se on suojausmekanismi sitä aurinkoa vastaan. Mut joo, mä äsken kävin pesemässä kasvot ja mä levitin tän koko mun turpaan. Niin kuin näette, siitä tulee vähän tällainen kuulas iho. Näette, että mulla on vähän punakkuutta ihossa ja kaikkea tällaista. Me setvitään ne asiat ihan kohta pois tästä mun turvasta. Ihan ensimmäisenä, mä en yleensä tällaisessa pikaisessa meikeissä, mitkä mä haluan vaan, että naama näyttää mahdollisimman hyvältä, niin kuin mahdollisimman vähällä. Niin mä en silloin yleisesti ottaen käytä primeria enää ton päivävoiteen päälle. Musta tuntuu, että mä en tarvitse. Mutta voit laittaa tässä vaiheessa primerin, jos ehdottomasti haluat. Aloitetaan Nikita Dragunin Dragoon Skin Fire Perfecting Potion. Tää nimi on mouthful. Mut Nikita Dragunin color correctorilla laitan sitä ihan snadisti tänne silmiin. Oikeesti silleen muutamat tipat, niin kuin sanottu, ei mennä tuote overboard nytten. Mulla on sit peili tässä alhaalla mun naaman edessä, että jos miettii, että minä katson, mulla on myös käsipeili. Levitetään, mulla on tästä tällainen iänikuinen suttusivellin, jolla vähän levitän tätä Nikitan color correctoria tänne mun silmänalusille, koska niin kuin näette, mun silmänaluset on tosi tummat. Mä oon vielä nukkunut nyt tosi hyvin, että on silleen niin kuin, tämä on geneettinen tilanne. Tämä tulee äidiltä ja iskältä, voin heitä syvästi kiittää tästä, koska nämä silmänaluset ei ole lähdössä hyvällä yöunella yhtään minnekään. Nämä on täällä pysyäkseen, niin sanotusti. Levitetään ihan pieni määrä tähän silmien alusille. Laitoin ehkä tälle puolelle vähän liikaa, mutta oh well. Mä en käytä tänään meikkivoidetta ollenkaan, koska mun iho on silleen kohtalaisen hyvässä kunnossa, tai oikeastaan se on tosi hyvässä kunnossa, mutta mä oon tällainen punakka. Niin mä näytän teille, miten te voitte häivyttää punakan ihon ilman, että teidän tarvii lastata siihen roinaa. Plus sellainen asia, että kun mä oon käynyt laseroimassa mun ihoa, niin mulla on myös sellainen olo, että mä en niin kun tarvii enää niin paksua meikkivoidetta peittämään mitään mun kasvoissa, koska oikeastaan ei oo mitään, mitä peittää päivän aikana. Tällä alueella ei tuu 5 o'clock shadowta niin sanotusti. Niin mä koen, että mä pystyn laittamaan kevyemmän meikkivoiteen, jos mä haluan. Toki Estée Lauder on silti mun lemppari, mutta tänään tehdään helppoa kevyttä. Tarten Shape Tape sävyssä Fair. Otetaan tätä vähän silmien alle. Tää on mun vähän, tiedättehän. Mulla on tässä märkä Real Techniquesin sieni, ihan uusi, uutukainen. Real Techniquesin sienet on tosi kivoja. Ja nyt me otetaan, kun mä laitoin tän peitevoiteen tänne silmien alle, niin vähän häivytellään sitä, koska se näin voidaan jättää. Nyt tällä ihan uutukaisessa sienessä on myös hyvä puoli se, että tää vähän imee sitä tuotetta. Elikkä se ei ihan kaikki jääkään tänne meidän ihoon. Ja kun levitätte tätä peitevoidetta, niin häivytelkää se oikeasti poskista kunnolla, että haluan tähän selviä rajoja. Mä levitän tämän myös vähän tähän ylähuulelle, niin kuin tiedätte, niin mä oon just käynyt leikkaamassa mun nenän, joka tarkoittaa sitä, että mun nenän alune on aika punakka vielä, koska siinä on aika freshit arvet vielä jäljellä. Ja tää nyt niin kuin, tää peitevoide, kun me laitan sitä tänne silmien alle, niin tämän tarkoitus on siis tehdä sellainen awake-efekti kasvoihin, että saadaan toi
tummuus häivytettyä vähän tuolta silmien alta. Mut nyt kun tehdään tällaista kevyttä meikkiä, niin ei ole tarkoitus edes peittää kaikkea teidän kasvoista. Et se oikeesti on ok, että sieltä kasvoista jopa vähän näkyy läpi sitä eloa. Se onhan niin kuin enemmän kuin suotavaa tässä tilanteessa. Nyt näette, että tänne tulee vähän tällainen raja. Häivytellään se vähän tuonne luomelle. Ei ota lisää. Niin kuin näitte, niin tää on määränä oikeesti aika todella kohtalainen määrä, että tätä ei oo paljoa. Tätä peitevoidetta, joka on siis hyvä asia, mutta mä haluan häivyttää se silmän ulkoreunat ja sisäreunat silleen, että se häipyy. Mulla on aika tummat luomet, mutta tänään se on oikeastaan ihan hyvä, että ne on vähän tummat ne luomet, niin näyttää siltä, että mulla on laittu tähän jotain luomeväriä. I don't know, mutta me ei tänään mennä sinne täysin päälle. Sitten häivytellään tää silmän sisänukka samalla lailla. Noin ikään. Nyt meillä on peitevoide siellä silmien alla. Ja tää on kaikki, mitä me laitetaan niin cream-tuotetta nyt kasvoihin. Seuraavaksi mä otan pikaisesti lace-puuterin ja puuterivipan, mä nopeasti asetan sen. Mä joudun anyway peikkaamaan, vaikka mä laitan näin vähän tuotetta, niin mä joudun peikkaamaan. Koska mun silmät, ooh girl, ne rakastaa kriissata. Mä en laita tätä baking puuteriikaan paljon. Ja oikeesti laitan ihan vähän vaan, tiedättehän nyt tuli ihan liikaa. Jos oli laittaa ihan vaan silmän alle. Ja mulle nyt lipsahti tätä puuteria jotenkin litraa, mutta ei anneta sen häiritä. Seuraavaksi otetaan Linda Halberin Infinity Puuteri sävyssä Light. Ja mä levitän tän koko kasvoihin. Tässä on ihan kevyt sävy, niin tää antaa koko kasvoille myös vähän sellaista peittoa. Ja nyt on tärkeää, että me levitään se äkkiä, koska mä laitoin liikaa puuteria. Just kun pääsin sanomasta, että laitaan kevyt peikki silmien alle, niin oikein turahti tuota puuteria niin 6 litraa. Silleen vau! Wow. Ai laitetaan kevyesti, hienoa esimerkkiä näytät. Niin kun näette, tää antaa ihan sellaisen kevyen mattoisen pinnan kasvoihin. Plus vähän peittoa. Noin, nyt meillä on niin kuin basically pohja tehtynä, mutta yksi asia mitä voi tehdä, tää on mulle itselleni ainakin tosi sellainen niin kuin easy juttu, jos mä haluan lisätä, otetaan tuota Make Up Foreverin Pro Finish puuterisävyssä 110. Mä otan nyt tätä meikkipuuteria ja mä sillä vähän häivytän punakkuutta mun ihosta pois, koska mä en halua kuitenkaan pakata sitä tuotetta kasvoille, niin voidaan ihan hyvin laittaa tällainen kevyt töräys meikkipuuteria, koska tää ei anna kuitenkaan meille sellaista täyttä peittoa, vaan lähinnä häivyttää just punaisuutta. Ja jos on jotain ihovirheitä, niin tää antaa vähän sellaisen kevyen peiton kasvoille ilman, että me näytään siltä, että meillä on ihan super paljon meikkiä naamassa. Vähän sellainen, niin kuin tiedättekö te, viimeistelty. Lähinnä tuon sitä tänne poskien alueelle, koska mulla on vähän punakkuutta poskissa. Ja sit myös tänne neuvon alueelle tuodaan tänne alas, koska me ei haluta, että tähän jäädytään selvää rajaakaan. Mut ihan tälleen niin kuin kevyesti. Me ei tarvita paljon, silleen vaan, että meidän kasvot näyttää vähän tasoitulta. Joo, nyt meillä on tosiaan pohjabeisili kokonaan tehty. Ei haittaa, jos näkyy vähän läpi eloa. Oma päätös, haluatko tehdä? Itse ehdottomasti haluan tuoda pisamia kasvoihin, koska pisamat häivyttää vähän sellaisia ihon epäkohtia. Ja mun mielestä tuo siihen vähän sellaista luonnollisuutta myös lisää, mikä on tosi kiva varsinkin tässä meikissä. Niin itse lisään pisamia. Voit olla lisäämättä tai lisätä, jos haluat ihan miten itsestä tuntuu. Mun mielestä pisamat on cute. Jos sulla on luonnostaan pisamat, niin you're lucky, koska ne näyttää erittäin kivalta. Tällä hetkellä toi silmien alunen saattaa näyttää vähän kovasti peitetyltä, mutta siihen tulee kohta muutos, kun me laitetaan tähän kaikki muu tavara päälle. Mut nyt tehdään pisamia, mulla on tästä tällainen Freck-tuote, tää on tällainen pieni sivellin, jolla sitten pistetään töpötellen. Mä tykkään itse tuoda pisamia tähän nenän alueelle, ja sitten tuon sen vähän tänne ohimoille, temppelialueelle, ja sitten tuon ehkä ihan snadisti vähän tähän johonkin pitkin poikin. Riippuu miten pisamaisella tuulella mä oon. Silloin kun mulla on vähän meikkiä, niin musta tuntuu, että mä oon enemmän pisamaisella tuulella kuin silloin kun mulla on paljon meikkiä, koska silloin mä en halua, että se näyttää niin kuin niin sanotusti luonnolliselta. Mutta tää tosiaan toimii niin, että sä töpötät tänne muutamat pisteet tällä Freck-tuotteella, kas noin. Ja sit saat sormen ja taputtelet sen tuotteen sinne, niin se luo tollasia niin kuin aika luonnollisen näköisiä pisamia. Mä sanoisin, että tää on kyllä ollut kiva tuote. Ja nyt niin kuin mä sanoin, noin silmänalus näyttää vähän kovasti peitetyltä, totuus ja fakta. Ja nyt kun mä teen nää pisamat ihan ensimmäisen, ennen kuin mä teen mitään kontouria, mitään, niin nää näyttää vähän harsh täällä iholla, mutta me häivytellään näitä vielä. Mä itse tykkään tuoda ihan tälleen ripotellen muutaman pisaman poikasen ihan tänne otsaankin. Mun mielestä se antaa vähän sellaista luonnollista vipaa tähän meidän meikkiin kuitenkin. Mä oon muuten nyt lately just sain luvan kirurgilta, että mä saan nukkua ilman nenäteippejä, jonka takia mun nenä on tänään jotenkin tosi turvoksissa, koska sillä ei ollut mitään tukiasua niin sanotusti yöllä. Ihan hassua. Mut ilman teippejä nukkuminen on ollut ihanaa, koska ne teipit on ärsyttävät laittajilta. Ja sit silleen superväsyneenä nysvällä jotain saatiin teippiä ne nukkaa, niin se on ollut vähän silleen
joten mun elämällä. Sitten näitten Pisamoiden kanssa voi myös tehdä niin, että jos sä haluat, että jotkut pisamat on vähän näkyvämpiä kuin toiset, niin et taputtele niitä niin paljon, niin se kuivahtaa vähän näkyvämmäksi se kyseinen kohta pisamasta, minkä teet. Ja mun mielestä se on kiva, kun on vähän silleen tummempaa ja hailumpaa. Nyt kun meillä on pisamat tehtynä. Mä tykkään itse tehdä pisamat ennen kuin mä rupeen kontouraamaan TMS, koska sit ne kontourit ja kaikki tällaiset, niin ne vähän häivyttää niitä pisamia aika, niistä tulee vähän luonnollisemman näköiset vielä, koska obviously kun meillä on jotain silmien alla, niin luonnollisestikaan pisamat ei silloin näy niin. Mä oon nyt jotenkin tykännyt tällaisesta Physicians Formula. Jotka seuraatte mua Snapchatissa, niin tiedätte tämmöisen suklen. Muutenkin, jos te haluatte vaikuttaa nyt tällaiseen sisältöön, niin välillä kyselen Snapchatissa, niin kannattaa seurata mua Snapissa. Se on @hennyharjusola. Bronze Booster on tällainen tuote. Tai mä en tiedä, onko tämä niinku uusi vai vanha vai mikä tässä on, mutta tätä ei oikein löytynyt mistään. Mutta tällä on tykännyt nyt tehdä leitti vähän varjostusta. Mietin, mitä siveltimellä teen. Tehdään tällä ikivanhalla siveltimellä. Mä otan ihan keskimmäistä. Tässä on niin 3 erilaista, niin mä oon käyttänyt tätä keskimmäistä. Se on vähän vilpoisaan, just hyvä kontoursävy. Koetaan sitä vähän tähän mun iänikuisen vanhaan siveltimeen. Tuodaan vähän tänne poskille varjoa, koska niin kuin mä sanoin, me laitettiin tuota meikkipuuteria, niin se vähän tekee vaaleamman meidän kasvoissa, koska toi ei ole ihan mun värinen toi meikkipuuteri tällä hetkellä. Niin vähän tehdään varjoa, ei paljon. Mä sanoisin, että se on aika pitkälti all we need. Ehkä ihan hitusen, ihan ulkoinen. Toinen puoli on sama homma. Tää on tosi kiva tänään iso vähän niinku fan brush. Täällä on ihan sikakiva tehdä tällainen kevyt varjostus kasvoille. Täällä tulee niin pehmeät jälkeen, kun tää häivyttää samalla kuin tällä jynssää turpaa. Noin, tulee vähän ryhtiä kasvoihin, ei oo niin sellainen löllykkä se turpa. Sitten tehdään ihan vähän tänne leukaan kanssa sama homma. Tietysti me halutaan, että leuka on vähän defined. Kukaan ei voi kieltäytyä tässä. Vähän leukaan. Noin. Ja sitten ihan vähän tonne otsaan. Lähinnä vähän tänne sivuille enemmän, koska sinne se aurinko osuu. Me ei haluta kuorruttaa meidän turpaa, mutta me ei kyllä kuitenkaan tänne. Hei, tähän meidän kasvoihin tulee vähän tällainen sun-kissed look. Ei ole niin sellainen pale ja washed out. Koska mun mielestä on tärkeä kuitenkin, vaikka on tosi vähän meikkiä, niin on tärkeä ihan snadisti varjostaa niitä kasvoja, koska silloin te saatte vähän rakennetta niihin kasvoihin, että ne on niin lättänyt. Otan mitä ikinä tässä on jäljellä, niin vähän tänne nenän sivuille ja alle. Noin. Ei enempää. Nehän ei tarvitse tänään kontorata. Voit kontorata sen, jos haluat, mutta minä en tänään sitä tee. Tämä paikka on jotenkin ihan siis todella huono vaihtoehto, mutta oli tälle päivälle. Seuraavaksi laitetaan vähän Dragon Heart Transformation Puuteria Nikita Dragonilta ja vain vähän. Ja mä laitan sitä ihan vähän tähän silmien ihan alle. Mä tykkään, että silmänaluset on aika vaaleet. Että se on, tää on vähän näin preferenssikysymys. Tän voit jättää tekemättä, jos et halua, että ne silmänaluset on vaaleat. Mä myös pyöräytän vähän tonne silmäluomelle tätä. Vähän leukaan, koska tykkään, niin kuin sanoin äsken, niin tykkään, että on vähän kuitenkin varjostettu ilme kasvoissa. Mä en tykkää, että on ihan saada lätty. Vähän tänne leukaperiin. Vaikka meillä on oikeasti vähän tuotetta tällä hetkellä kasvoissa, niin alkaa silti näyttämään jo siltä, että meillä on ryhti, meillä on tosi peliinipohja, silti freshi ja luonnollinen meikki. Vaikka tässä alkaa olemaankin jo jonkun verran tuotteita, mutta mä oon pitänyt minimaalisessa määrässä niin kuin tuotteiden aplikoinnin tässä turvassa. Seuraavaksi on yksi tuote, mikä voi tuntua vähän hassulta, ja se on Mackin Peaches poskipuna. Mä otan sitä ihan vähän Kixin Cheek Brush. Tää on ihan best ever. Poskipunan kanssa tällaisessa meikeissä, kun sulla on meikkivoidetta pohjalla, niin kannattaa olla supervarovainen, koska tää on se tilanne, missä sä voit mennä tosi pahasti vikaan. Sä saat helposti sun kasvot näyttää tässä tilanteessa siltä, että wow, että oletko tehnyt mitään itsellesi, koska periaatteessa me ollaan tasotettu punaisuutta pois meidän kasvoilta, niin sit kannattaa harkitusti tuoda sitä takaisin. Mä tuon ihan inasen verran haluan tuoda tänne poskien kontourin kaveriksi. Ihan tolleen kevyt niin kuin pyöräytys tätä poskipunaa poskipäille. Tää antaa kuitenkin kevyen sellaisen elämän kuulon tonne kasvoille takaisin. Mut me ei haluta missään nimessä tehdä poskipuna-övereitä, kun ei ole sitä meikkivoidetta, koska helposti tulee sit sen näköinen, että me ei ole tehty mitään. Vähän niinku peruutetaan kaikki pois, mitä me ollaan tehty. Mä olen vähän tällaisella pienemmällä siveltimellä tätä poskipunaa. Mä tykkään laittaa sitä vähän tähän nenään myös, koska meillä on siellä noi pisamat. Niin mä laitan vähän tänne niinku nenän ulkoreunoihin. En niinkään tohon ihan päälle. Te olette nähneet mut monesti tekevän näin meikissä, että mä laitan poskipunaa tähän nenän
päälle vielä vähän. Se mun mielestä tekee luonnollisimman näköisessä kontourin nenässä ja muutenkin se antaa kivan sellaisen cute-efektin meikkiin. Tää nyt häivyttää niitä just niitä pisamia ja tää häivyttää myös vähän tota silmänalusten kovaa highlightia, mikä siellä on tosta peitevoiteesta. Ja mä jopa tuon tätä vähän tähän silmien alle. Vähän niin kuin tähän keskelle, tähän alueeseen tuon tätä poskipunaa. Tää antaa vähän sellaisen cute efektin ja tää myös vähän tones down, että meillä on tossa silmien alla noinkin paljon peittoa tällä hetkellä. Tässä on nyt basically kaikki muu, paitsi highlight, vähän kulmia vielä laitetaan ja sitten tietysti ripsaria. Tietysti ripsatkin vois laittaa, jos haluaa. Mä en tänään laita. Se on up to you, haluatko laittaa. Seuraavaksi on vuorossa kulmien vuoro. Mulla on täällä Benefitin Precisely My Brow, tällään kulmakynä. Kulmien kanssa nyt niin kun, tää on sellainen, mikä mulla eskaloituu 0,03 sekunnissa aivan liiallisuuksiin, joten nyt täytyy hengittää syvään ja ottaa chill pill ja vaan vähän värittää kulmakarvoja. Mun kulmakarvat niin kun näkyy, ne on vähän epäsymmetriset. Tällä kertaa nyt kun meikataan, niin ei ruveta piirtämään mitään instakulmia, että mä ihan oikeesti vaan vähän setvin niitä kulmakarvoja lähinnä hännästä, että mä saan niistä vähän symmetrisemmän näköiset. Mulla on nyt tässä tää kynä ja mä tosiaan ihan snadisti vähän tänne häntään. Mä otan täältä tosi kärjestä kiinni. Ihan vähän häntään tuon pikkuhiljaa. Ei paljoa. Näette, että mä toin sen hännän vaan sinne takaisin. Sama homma tälle puolelle. Täällä on paljon parempi toi kulman häntä jo kasvanut takaisin paikalleen. Mulla kävi pieni aksidentti niiden kanssa, kun mä olin siellä Turkissa, niin ne tosiaan ne teippas mun kasvot täältä reunasta ihan näin. Sellaisilla teipeillä, että noin kulmat pysyy ylhäällä sen aikaa, että ne lähti paranemaan. Tämän seuraamuksena, kun ne revittiin ne pois ne teipit, niin multahan revittiin sitten vahingossa myös kulmat pois, joten wow. Nyt tarkoitus on pitää nämä kulmat extremely luonnollisina ja ei piirretyn näköisenä, mikä on mulle challenge. Mulla menee helposti kulmakarvat tosi piirretyn näköiseksi. Sitten tässä on tää harjas pääsi toisella puolella. Sillä vähän harjataan näitä kulmakarvoja läpi. Hännän kanssa kannattaa olla vähän varovainen, koska me ollaan just sinne tuotu sitä tuotetta eniten, ettei harjata sitä kaikkea pois sieltä. Sitten napataan Anastasian kulmageeli täältä ja laitetaan kulmiin tietysti kulmageeli. Tää on helppo, jos teillä on hyvät kulmakarvat luonnostaan. Mulla on vähän toi ihan häntä kulmakarvoissa otti siellä tulisi sitä osumaan, niin mä vielä vähän joudun piirtämään. Mulla on ihan ok kulmakarvat, kun ne nyppii kunnolla vaan, mutta mä en oo nyt niin kuin ollut bothered edes myöskään nyppimään niitä. Noin, annetaan ton kulmageelin kuivahtaa sinne. Sitten on kulmakarvoja vähän piirretty. Seuraavaksi voitais vähän laittaa ripsaria. Ripsarinahan mulla toimii, on toiminut jo pitkään, on Lumenen Nordic Chic Full On Curl ripsiväri ja Benefitin Roller Lash ripsiväri. Mä käytän Lumenea yläripsiin ja Benefitia alaripsiin. Laitetaan ensin nämä kyseiset rapsyttimet. Ja nyt on tärkeää, kun mulla on tosi hankalat ripset, niin oikeesti nää täytyy taivuttaa raivolla ja laittaa heti veden kestävä ripsyväri siihen. Tai muuten ne vaan lörähtää alas takaisin sinne aloilleen, missä ne olikin. Et mä oikeesti taivutan ne kattoa kohti ja sit mä otan saman tien tän ripsarin ja laitan heti, kun ne on taivutettu, niin ripsyväriä niihin. Ja mä jopa taivutan nää ripset niin, että ne niinku kääntyy vaan suoraan ylöspäin, koska mä tiedän, että ne kuitenkin vähän lörähtää sieltä alaspäin, niin en olisi niin worried about it. Sitten kun mä laittanut tuollaisen kevyen kerroksen, sinne kannattaa katsoa vähän alaspäin, koska siinä menee hetki, että se vähän antaa periksi taivutus. Mutta niin kuin te näette, niin mulla on ripset siellä, mutta ne vaan tarvii väkivaltaisen taivutuksen. No niin, ja sitten otetaan uudestaan ripsien taivutukset, taivutetaan toiset ripset ja laitetaan niinkin saman tien samalla lailla toi ripsari ihan heti, kun ne on taivutettu. Yes, sitten otetaan ripsari. Tykkään aluksi laittaa vähän ohkaisemman kerroksen tätä ripsiväriä ja sit mä laitan niin kun uuden kerroksen vielä. Se on yleensä se vaihe, kun toi ripsi ihan vähän antaa periksi ton taivutuksen osalta. Näin, nyt siellä on niin kun yksi kerros. Sit mä menen takas tähän toiseen, minne mä oon jo laittanut. Lisätään sinne vähän. Mä haluan kuitenkin, että näissä on volyymi. Siellä on nyt hyvät ripsivärit survottuna. Ripsit on tosi voimakkaasti vielä ylöspäin. Ja niin kun sen saatosta, että ne on noin voimakkaasti ylöspäin, niin me ei haluta vielä laittaa alaripsaria, koska me joudutaan katsoa silloin ylöspäin. Ja sitten noin ripsit osuu tonne luomille, joten tässä välissä mä yleensä itse laitan highlighterin. Mulla on täällä tällainen Ofran Glow Up -paletti. Ja täällä on erilaisia sävyjä. Mä oon nyt itse käyttänyt täältä Rodeo Drive, Blissful ja Star Islandia vähän silleen sekaisin. Että mä oon vaan niin kun sotkenut. Highlighteri mun mielestä näyttää vähän meikkisellä iholla todella hyvältä, mutta mä yritän silleen pysytellä silti tällaisessa kevyessä meikissä niin kuin
kevyen highlighterin puolella, koska kenenkään naama ei kiillä kuin aurinko, kun sulla on vähän meikkiä. Mut mulla on tällainen fanbrushi tässä ja tällä mennään vähän tänne poskipäälle. Mä sekoittelin noit kaikki kolmea sävyä keskenään ja pyrin pitämään tän highlightin nyt silleen kevyehkönä. Tää on vähän tällainen, mä tykkään, että tällainen niin kuin no makeup look on vähän sellainen sweaty. Se on märän näköinen. Mun mielestä on vähän sellainen kosteen näköinen. Naama on sellainen niin kuin leikittelevä ja terveellisen näköinen, joten sen takia levitetään vähän koko kasvoihin tätä highlighteria. Tulee sellainen dewy face. Tääkin on sellainen niin kuin steppi, että voit itse laittaa niin paljon kuin sä haluut, tai sellainen, voit laittaa niin vähän kuin sä haluut. Laitan myös tähän yläpuolelle vähän. Noin. Ja sitten, tai mä laitoin leukaan. Kohan se nyt liikaa jo. Tuolta on. Mä otan tällaisen mini fan brushin ja mä otan sillä näitä taas näitä kolmea highlighteria. Mä laitan vähän tänne kulman alle. Ja sitten myös, mikä meikki on meikki, jos ei nenässä ole highlighteri. Sitten on aika pitkälti kuivahtanut toi yläripsien ripsari, joten voidaan tässä vaiheessa ottaa roller lash ja laittaa sipaus alaripsiin myös ripsaria. Tää on tää, mitä mä en niinku ikinä pysty näyttämään kamerassa niinku järkevästi. Pystyn näyttämään, mutta hirveästi rukkoja. Mä laitan vähän niinku pari kerrosta. Tää on mun mielestä parhaimmillaan, kun tää laittaa sen muutaman kerroksen, niin tulee kivat alaripsit. Nyt niin kuin näette, niin mun kasvot näyttää basically siltä, että mä olisin meikannut tosi paljon, mutta silti mä en oo meikannut hirveästi ja silti tää on vielä silleen luonnollinen, että kind of mun iho näkyy läpi, mutta se on silti silleen siloteltu ja viimeisellä. Seuraavaksi viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, laitetaan vähän Fentyn fussikiiltoa huuliin. Tää on ihanan kosteuttava kiilto ja tää näyttää ihan sikakivalta huulilla. Haluan on lemppari huuli tuolta siitä asti, kun mä ostin ekan kirjan, mutta Valtteri toi mulle Lissabonista kaksi tällaista lisää, koska mä olin käyttänyt jo ekan. Noinnikäästi. Siellä on nyt kiiltokin naamassa. Sitten vaihe tässä meikissä on tämän meikin asettaminen. Me käytiin kuitenkin aika paljon puuterituotteita, niin tää on hyvä silleen kunnolla asettaa kasvoihin. Mielessä pitäen sitä, että tässä ei ole pohjalla hirveästi mitään tuotteita. Mietitään vähän sitä, että meidän pitää saada siihen joku oikein tykki setting spray, että me saadaan oikeasti pysymään kasvoilla. Niin laitetaan Makeup Foreverin Mist & Fix ja sitten siihen päälle vähän Lindan Glow Mistiä. H2 Glow. Noin. Sitten otetaan vähän tätä Lindan Glow Mistiä. Kolme suihkausta riittää hyvinkin tätä Lindan tuotetta, mutta yksi mitä mä tykkään tehdä on tämä. Varsinkin jos joku tällainen off-shoulderi. Tässä on nyt valmis meikäläisen tällainen oikeesti, niin kuin te tiedätte, mä meikkaan välillä todella paljon, niin mulle tää on tosi simppeli ja tosi pieni määrä meikkiä, koska mulla ei edes ole tällä hetkellä meikkivuodetta kasvoissa ja silti me näytetään niin kivalta. Tää on mun kesäinen. Haluan näyttää hyvin laitetulta, mutta en halua käyttää siihen aikaa enkä tuotetta paljon meikkiä. Mutta mä laittaisin vielä itse rillit tähän, jonka voisin itse asiassa tehdäkin, koska why not? Koska mulla itselläni ainakin tällaiseen niin kuin no makeup meikkiin kuuluu vahvasti se, että mä voin laittaa rillit päähän, niin mun ei tarvitse laittaa piilareita ja mikä on todella paljon silmiä. Ja toivottavasti te, jotka pyysitte tätä Snapchatin puolella, niin tykkäsitte tästä kyseisestä videosta. Mun mielestä oli kiva kuvata tällainen meikki, tuli tällä erää. Mä kyllä kuvaan vielä tässä nyt varmasti seuraavaksi meikkivideoksi vähän jonkun enemmän meikkimeikin sellaisen niin kuin oikeasti, että siinä on sitten se meikkiä kilotolkulla, koska tää nyt oli tosi tosi tällainen kevyt. Ja mä tiedän, näitä on mun kanavalla ollut, mutta tätä nyt pyydettiin, niin mä ajattelin, että mä nyt silti kuvaan tän, vaikka niitä on jo ollut, koska on kiva kuunnella teitä. Ja tämän takia mä annoin teille mahdollisuuden päättää. Mä olisin kuvannut tänään raivomeikin, jos se olisi ollut se, mitä te haluatte. Mutta tämän videon osalta me olemme nyt valmiita. Minä menen ja häivyn tästä kameran edestä ja siivoan jälkeni. Tosiaan, jos tykkäsit tästä videosta, niin käy laittaa alhaalta peukku ylöspäin ja samalla kun olet siellä, niin jos haluat nähdä mun videoita enemmänkin, niin paina siitä vierestä tilaa. Kiitoksia kun katsoit, Henna.